Pelirahoja soppeja. Niin. Saa runkoliikoita niin huomioissa. 20 senttiä. Mä pistän 5 senttiä. Niin. No pistä 5 senttiä, 10 senttiä. En ole ikinä muuten kokeillut tämmöstä lähellä. No, käsi ei saa vastata vettä. Niin. Ei. No, niin läheltä kuin. Mitenköhän sä vois olla tuota... Ei, joo. Mä menin vakiista. Kourallisilta pannee kerran, joo varmasti. 2 euroa pistäksi 4 euroa saa. Ota takaisin. Mikäs? Antero, tuu Antero! Ota sitä pohjaa. Näytte. Kokkelaako? Saa kiinni se takki. No niin, Jeve, poota se 20 senttiä, kokkele saa 4 euroa. Vähän märkä on, mutta. Eleekö se saa jäädä? Niin. Eli paljonko se saa nyt? 20 senttiä. Eli se saa saman takaisin. Heitä siinä. Eikö se? Tuossa on se toinen. Mutta kun tuossa on yksi. No, se on semmoinen siinä eläkkäistä lankaa. Ota vain se pois. Se on semmoinen pieni. Onko se panon mä lankaa. Katsotaanko oijennut tämä? Niin, se on ympäri lankaa. Onko se Terttu täällä vielä? Ei ole. Hän lähti pakko. Lähti pakko. Arvostelut. Olisi kiva katsoa alusta asti, miten se laitatte. Älä polta käsiä, herraa. Ei tämä ole. Eikö? Olisiko panna tuossa rautalla sisään? No tukka sitten siinä ja lehtiä. No, se on varmaan tässä yleensä. Nyt on kuin. Niin. Haluaa pitää kiinni mestaruudesta. Tulee kyllä kaettu kuupala.
koivu. Ja me kannattaa olla siellä siinä. Joka jos oikein heittää. No joo, tuoko jossain heittää? No ei sitä tiedä, kun oli pii. Oi, 20! Heitätte lasta. Yliastu. Ei nimi muuten. Niin, joo. Varmasti kyllä vehkeet pitäisi olla. No niin, menkääpä tuonne betonille. Menkääpä nyt. Mulla vähän käsi jää pois. Hei Janne! Aaaaah!